Joo, eli niin tulin kertoa, että kun tuossa jossain videossa oli haasteista puhetta, niin nehän on sitä parasta sisältöä videoblogeissa, niin ajattelin tehdä kuetaa postauksen tai haasteen tai mikä se nyt ikinä onkaan, niin laittakaa niitä kyssäreitä tuonne kommenttikenttään, koska täältä kaudelta tuonne alas, niin katsellaan vastaanko. Mutta joo, eipä mulla muuta. Ei, sillä lailla, hei hei.